Jumalauta! Perkele! Voi vittujen vittu! Sun jalat kuului hällenne, mulle oli enää annettavaa sulle. Syksyn myötä kyllä tuuli puhalsi, kaakosta liekki ja sen sammutti. Ensin lumi satoi teimä meidän paikkaan, koska enkeli. Syksyn myötä kylmä tuuli puhalsi, kaakosta liekkiin ja sen sammutti. Ensin lumi satoi teimä meidän paikkaan, koska enkeli. Koska enkeli.
Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Aliniskan tien varrella. Tervetuloa tukemaan läheltä ja kaukaa rovasti että Turkista. Annetaan mennä. Vaikka sä olit ehkä omaa poikamaa. Tälle lauluuralle onpas sun rahusta. Sulla oli tässä äsken keikka, mitenkä tuo meni? Porukka oli hyvä. Bändi oli koko. Ja oli kyllä lähes. Niin siis, mikä bändi? Tämähän oli sellainen playback-tyyppinen ratkaisu tällä kertaa. No isäs oli meillä. Mä oon live-mies. Mä oon live-mies. Mä oon ollut live-mies lapsesta asti. Ja se on semmoinen juttu meillä. Katsotko, esiintyjä syntyi. Se esiintyi lapsesta asti. Ja mä oon lapsesta asti ollut esiintyjä mies. Mä oon esiintynyt ja tässä mä nyt esiinnyn sulle. Repa. Monesko keikka tämä on sulle tänään juhannusaattona? Mä vein tänään 3 keikkaa. Suolioen lavalla oli ensimmäinen. Toinen oli Pirttikankaalla ja viimeinen täällä Haikolan lavalla. Ja Haikolan lava on mun erittäin rakas kotiseutu. Lava menee, en tosiaan ajatellut koskaan, että tässä niinku tulis mitään tämmöstä, mutta hommahan menee niin, että lahjattomat harjoittelee ja ne, jotka osaa. Oi vittujen kevät. Minähän oon tässä. Nyt minä otan niin teidän luukit. Kaksikko ja pukkaa. Siinä toi sun esikoislevy on myynä aika hyvin. Älä vittu alas, saatana. En oo mitään myynyt itestäni ilmaiseksi. En oo mitään itestäni ilmaiseksi myynyt. Nyt älä vittu alas. Niin, sit levymyymistähän oli kyse eikä itsensä myymisestä tai mistään muusta semmoisesta. Oli hyvä, kun tuli nyt selväksi tämä väärinkäsitys. Mutta jatketaanpa. Tämä Tähti taivas -ohjelmatoimisto. Vellu hoitaa mulle keikat kaikki. Vellu on vitun kova jätkä. Se hoitaa mun kaikki keikat. Sulla on vissiin Nivalan tuiskulla saa keikkaa ensi kuussa. Oot semmoista niinkin isoja nimiä kuin Eestypää ja... Soittamassa olen ihmisen kanssa. Soittaja. Ne voi lämmitellä mua. Mä mitä Joo. Niin, kato. Ja. Sitten sinne kaikki kansa saa tulla. Nuoret tytöt eri toten pääsee sisälle Rauski erikoispassi luvalla. Ja tulkaapa sinne, niin... No mikä on sun seuraava tavoite? 100. Tarkoitan niinku keikkapaikkoja, että mitä tuiskulla jälkeen. 100. Se voi ajatella vähän niin kuin kato syvällisiä ikinä. 100 kipinää. Että kun mä menen niin, aina kun mä biisissä laitan yhden sanan, niin se on yksi. Tuo monessa biisissä ainakin yli 100 sanaa. Ja se on niinku semmoinen kato, että kun 100 kipinää on aina se raja, minulla on naisen sydän tavallaan vähän niin kuin Helmi. 98 ei riitä, 99 ei riitä, 100 kipinää. Ja sen jälkeen kun tulee 100 kipinää, minulla on voimaa! Koska liekin kylmä puhasi. Sitten sen jälkeen niinku, sikko dabadi.
Tiedätkö mikä luku on tärkeä elämässä? No mikä? No arva, laita yksi luku. No vaikka 100. No sekin on ihan hyvä luku. Mutta siihen pitää laittaa yksi nolla perään. Se on se 1000. 1000! Ai, se on se luku. Ja ei mulla nyt kovin kauan ole siitä se. Se on vittu 0, 0, 0. Ja sä aattelit sillä lailla, että ne on 0. Siinä on se ykkönen ees. Se on aika kova juttu. Ja mulla on uusi levy tulossa. 100 kertoo minun rakkaudesta. Ei naisiin, ja on syytä ottaa se kuulla. Kuule, pitää tässä jo vähän lopetella, mutta mitä nää haluat sanoa vielä Alivieskon paikallisradion kuuntelijoille? Alsa, tulis mulla viestistä kuenta. Aiot tarkoittaa 15.7. Mikä kuukausi? Kesäkuu, mutta se Tuiskulan keikka ensi kuussa, eli heinäkuussa. Joo, 15. Se on 15.7. Ja muista, ottakaa mukaan se. Tuo oli sydän ja teillä on syvällä sisimmässä. Ottakaa kipinä siihen. Antakaa sen leiskattaa, koska 100 näin. Tää juhannus on ihan paska. Kaikki ihan homoja! Haikkaa vittu! Paskat koulussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatokissa linkää vaan, kohta taas mä hutataan. Paskat koulussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatokissa linkää vaan, kohta taas mä hutataan. Niin se meni. Turhahossa nyt tuli paskannus. Paskas housussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatuksissa lentää vaan, kohta taas mä hutataan. Paskas housussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatuksissa lentää vaan, kohta taas mä hutataan. Noppina, anna herppi. Taas siitä kuule vaan niin popilletä. Kuminkulmalta tökös keräämällä. Sitten katsotaan kummalla on enemmän paskaa housussa. Ai et sä kun on hyvä. Radio! Paskas housussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatuksissa liikää vaan, kohta taas taputaan. Paskas housussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatuksissa liikää vaan, kohta taas taputaan. Paskas housussa vaeltaa, leipä jonoon
huomenna 16 metriä sekunnissa. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta huomenna 14 metriä sekunnissa. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu. Iltapäivällä 10-14 metriä. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Yöllä paikoin. Merenkurkku ja Perämeri. Voimistuvaa etelänpuolista tuulta. Aamuyöllä 10-14 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu edelleen. Iltapäivällä 12-16 metriä sekunnissa. Paikoin nutua, sumua, yöllä räntä. Taivu. Etelänpuolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Aamusta alkaen 4-7. Paikoin. 2 vuorokauden säätiedosta. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lännen välistä tuulta. Tuulen todennäköisyys 7. Vitun dorka. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä. Pohjalla. Yöllä etelän ja Säätän. tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta. Kovan tuulen todennäköisyys 40%. There's nothing for a change.
No ehtoon möllykkätä sinullekin. Minun pitäisi tuo pubi aukasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Joo, nähellään tuo. Sitä morjes. Niin se meni. Torahossa sitten tuli pakkannus. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonon lausta. Tämä ääni ei suinkaan tullut ruokakellosta, vaan nyt alkaa Marko Kahjon tarinan tuokio. Että pahoitteluni kaikille nälkäisille, jotka erehtyivät. Viisas koira. Olipa kerran koira, joka oli omistajiensa mielestä viisas. Jos tälle komensi, että istu, niin tämähän sitten istutui miellyttääkseen omistajiaan ja saadakseen makupalan. Ja jos tältä tassua pyysi, niin sitäkin se osasi tarjota. Ja taas sai makkarata urtta. Jopa maahan se rupesi makaamaan, kun käskettiin. Onpas siinä viisas piski, viimeisellään ja ollaan niin ylpeitä että annapa sille koiralle eteen paperillinen algebran hyperpeli, jota sano sille. Ja noista päivistä ei oo kurippeet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Mistä ammentaa? Oli laudassa, oli käärmeellä sininen pohja.
Amerikasta asti talo tilattu. Tenniskentällä kevään ensimmäinen paljas kohta. Välillä sitä ei tunne, mutta Kesä hypysää kesä siitä jostain se pilattu. aika ajoin pulpahtaa pinnalle, vaikka sitä on edellisellä kerralla päässyt eroon lopullisesti. Vaan ei pääse. Ainoastaan siirtyy nälkä eteenpäin, vaanien seuraavaan hetkeä hyökätä. Ja kun tulee nälkä, täytyy syödä. Joskus, vaikka ei olekaan nälkä, niin sitä ennakoi, jos sitä tulee vaan nälkää. No Päivi, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Sitä vielä edemmäs tulevaisuuteen. Tätä kutsutaan varosyömiseksi. Lähteväksi pidemmälle reissulle. Hieman varas on. Mistä elimistö voi sitten sulatella omin tarpeidensa mukaan sitä lihapiirakkaa kahdella näköisellä. Luokaisa maha onkin kivempi kuin tyhjä maha. Tai pieruisa maha, jossa nautetaan laktoosi-intolerantikko ja vahingossa nauttii maitotuotteita.